Arvoisa Resson päivän 2015 tilaisuuden osanojat, hyvät ressut, ja paljon meitä on täällä paikalla tänään, hieno juttu. Haluan Resson lukiorehtorin ominaisuudessa toivottaa teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän meidän omaan Resson päivän yhteiseen iltapääjuhlaamme täällä Resson vanhassa juhlasalissa. Tänään päivällä nykyiset pressussa opiskelevat ovat jo viettäneet tätä päivää tuossa puolen päivän jälkeen erilaisten muutaman aktiviteetin tapahtuman merkeissä. Tänä päivänä sadat pressuopiskelijat kävivät talossa läpi pressuaiheisen quiz-tietokilpailun, visailun pressuaiheisineen tehtävineen ja haasteineen, kysymyksineen. Ja tällä lavalla oli ressuja tänään paneelikeskustelussa aiheesta elämää ressun jälkeen. Kaikki koulussa opiskelevathan näkevät nämä fraktuuratekstit täällä, etsit totuutta ja teet työsi ilolla, velvollisuutesi kunnialla, mutta onko elämää koulun jälkeen, niin se oli tänään paneelin aiheena. Loistava paneeli, loistavia nuorehkoja ressuja oli, erilaisten elämänuran omaavia ja vielä paljon elämänuraa edessä olevia mielenkiintoisia persoonia eri aloilta keskustelemassa yhdessä opiskelijoiden kanssa tänään siis. Ykkösluokkalaiset tänään olivat yleisönä ja tuomareina sitten niin sanottuille kakkosluokkalaisille kuorosota kilpailussa, joka viime vuonna jo aloitettiin. Vähän tämmöistä TV-formaattityyppistä proseduuria. Aina kaikkea tällä resurssilla ei keksitä, vaan otetaan myös mallia tuolta mediamaailmasta. Päivää vietettiin varmasti mielenkiintoisesti ja resut viihtyivät toistensa seurassa, niin kuin yleensä tapana on ollut. Yhdessä tekeminen on yksi keskeisimmistä asioista, joista ressum tunnetaan ja ressut tunnistavat toisensa. Osaamme nauttia toistemme jalostavasta seurasta, toistemme mitä eri elämän alueilla taitavista avarakatseisista ja ennakkoluulottomista toisia arvostavista ressuista. Tänään meillä on mainio tilaisuus taas nähdä vanhoja opiskelukavereita, tavata uusia ja vanhoja ressukasvoja täällä tässä salissa ja myöhemmin illalla. Jatkamme nyt sitten erinomaisen hyvää perinnettä ja historiaa, vuoden ressun valintaa, joka on toteutettu tänään siis 20 kertaa. Sen vuoksi täällä on paikalla myös ilahduttavan paljon aikaisemmin vuoden ressuiksi valittuja. Vuoden ressun valinnahan suorittaa Ressut ry, ressujen oma perinneyhdistys, joka perustettiin silloin, kun koulu täytti 100 vuotta. Yhdistys vaalii lukuisin tavoin ressun perinteet ja osaltaan ylläpitää ja vahvistaa ressun hyvää mainetta yhdistys Eslokin ohella. Yhdistys toimii läheisessä vuorovaikutuksessa koulun, opiskelijoiden, opettajarehtorin kanssa.
Resut ry tekee vuosittain tämän valinnan entisten ja nykyisten resujen keskuudesta, ja tässä on erityyppisiä kriteereitä, joista puheenjohtaja varmasti tänään tuossa kohta mainitsee. Aikaisemmin vuoden resuiksi on valittu primapalleriina Nina Hyvärinen, tasavallan presidentin kansliapäällikkö Jaakko Kalela, tuolloin olisitko ystävällinen ja olet paikalla. Minulla on tällä listassa se titteli, tai millä on kirjattu tuolloin tämä maininta. Sosiologian professori Risto Alapuro. Toimitusjohtaja Hannu Ahjopalo. Valtiotieteen tohtori Ele Alenius. Professori Jarkko Hautamäki, hän saapuu myöhemmin tänään tänne. Oikeustieteen tohtori Olavi Heinonen. Professori Pentti Siltanen, edesmennyt. Dosentti Pekka Kruunov. Estynyt kirjailija Hannu Raittila, edesmennyt ylitarkastaja Harri Dahlström, amiraali Jan Glenberg, vuorineuvos Jorma Eloranta, tänään keikalla estynyt muusikko Jukka Kuoppamäki, kokkikirjailija Sami Karam. Oikeustieteen professori Kaarlo Tuori. Pääkonsuli Johannes Koroma. Emeritusprofessori Heikki Räisänen. Tänään estynyt ja apulaiskaupunginjohtaja, nykyinen ministeri Laura Präty. Näin. Sitten Pressut ry:n puheenjohtaja Matti Vainio, ole hyvä. Meitähän on paljon tänään. Tosi upeeta. Mä muistan silloin, kun mä olin vuonna 76 täällä ottamassa ylioppilaskirjoituslakkia, niin meitä oli yhtä paljon silloin. Me oltiin melkein yhtä kauniin näköisiä kuin nyt. Me oltiin vaan kaikki poikia. Hyvät ressut. Vuoden ressun valintakriteerinä on, että hän on osoittanut ressun ja ressulaisen myönteisen merkityksen työelämässä ja yhteiskunnassa menestymiselle sekä ylläpitäneet ja vahvistaneet ressun hyvää mainetta. No mitä sitä nyt sit oikeastaan tarkoittaa? Mitä on ressulaisuus? Se tietysti joka vuosi vähän muuttuu jokaisella ihmisellä, joka sukupolvella, mä voisin kuvitella kanssa, mutta se on ainakin yhtä asia. Se on jonkin tyyppistä lojaalisuutta toisia kohtaan. Ja toinen ominaisuus ainakin, mitä mun koulussa, mitä kouluaikana tapahtui, oli, se oli tietyn tyyppinen rämäpäisyys. Asioita ei välttämättä hirveästi viitetty jauhaa tuntitolkulla, vaan ryhdyttiin toimeen välittömästi turhia miettimättä. Nykyressuilla varmasti ressuus on myöskin kansainvälisyys. Täällä on hyvin paljon kansainvälistä porukkaa, mikä kuuluu myöskin lauluissa täällä. Ressun kuorossa vuonna 70, kun mä laulun, ei laulettu näitä lauluja, voin kertoa silloin. Mökä piti siitä huolen. Joka tapauksessa nämä kolme on semmoisia hyväksi kohdettuja ressulaisia ominaisuuksia, siis lojaalisuus, rämäpäisyys ja kansainvälisyys, jotka tuli esille, kun me Ressut ry:n hallituksessa mietittiin vähän aikaa sitten, kuka voisi olla vuoden 2015 ressu. Ja itse asiassa, kun tänä vuonna oli juhlavuosi 20. ressu, niin me päätettiin valita niitä kaksi. Se on paljon helpompaa, kun oli kaksi hirveän hyvää kandidaattia. Mä en tiedä, kumman te näistä olisitte valinnut. Eli minulla on ilo ja kunnia esitellä teille
vuoden ressuksi valittu kaksi vuoden ressua. Toinen heistä on Riku Rantala ja toinen Tuomas Tunna Milanov. Eli Riku ja Tunna ovat työlleen omistautuneita ressuja, jotka ovat rämäpäisellä ja kunnianhimoisella tavalla saaneet suomalaiset tuntemaan maailmaa paremmin. Riku ja Tunna tutustuivat toisiinsa vuonna 1991 täällä ressussa. Ja kohta Riku varmasti esittelee, mitä kaikkea täällä on tehty ja mitä täällä olisi pitänyt tehdä sen lisäksi. Heidät tunnetaan ehkä parhaiten sellaisesta sarjasta kuin Mad Ventures, jonka esitoikeudet on myyty itse asiassa 200 maahan. Ja sitten on tehty radio- ja tv-sarjoja, tehty myöskin 6 MAD-kirjaa, jolloin mä aikaisemmin luettiin ressukirjaa, nyt tuota MAD-kirjaa sitten tästä jatkossa. Ja siitä on myöskin saatu vuonna 2012 valtion tiedonjulkistamispalkinto maantieteen ja maailman tuntemuksen edistämisestä erityisesti nuorisoa kiinnostavalla tavalla. Tämä on kaikki mun mielestä kriteerit, jotka sopii rykyressuille, jolloin olen suuri ilo ja kunnia pyytänyt Riku. Mä en tiedä, onko tuolla vai täällä, mutta missä sä ootkin. The floor is yours. Thank you. Kiitos. Kiitos kaikille asianosaisille ja tietysti hyvää iltaa, hyvät naiset ja miehet, hyvät ressut. Niin moni teistä saattaa nyt ihmetellä, että miksi olen täällä yksin. En pelkästään siksi, että olen narsisti, vaan siksi, että niin, täällä tämmöinen lyhyelläntä läski. Yleensä kuvassa nähdään myös hoikka, pitkätukkainen, urheilija, nuorukainen. Tunna Milanovhan tunnetaan suomalaisen TV-ohjaamisen tämmöisen turkkalaisen koulukunnan edustajana. Muutamat nuoremmat täällä eivät varmaan tunne tätä legendaarista teatteriohjaaja ja näytelmäkirjailija, romaanikirjailija Jouko Turkka hänen tekniikkaansa, mutta voin teille valottaa, että se on vähän niin kuin tämmöistä merijalkaväkitekniikkaa. Ohjaaja ottaa esiintyjän, murskaa fyysisillä harjoituksilla, se ekee henkisesti kiusaamalla. Ja kun ne lattialle valahtaneet tuhannet minuuden sirpaleet, hän sitten kokoaa tämmöiseksi oman hyvin kieroutuneen mielikuvituksensa mukaiseksi zombiksi, ja se olen minä, hyvät naiset ja herrat, eli toimittaja Riku Rantala. Tosiaan Tunna ei ole tänään täällä, hän on Intiassa. Tämä liittyy myös tarinaan siitä, miten me ollaan tavattu täällä ressussa Tunnan Goalla, koska 20 vuotta sitten hän valmistui ylioppilaaksi ja häipyi sinne. Tämä osoittaa myös niitä eroja, jotka meillä on. Mä menin Inttiin, Tunna otti yhden teen pois ja laittoi A loppuun ja lähti Intiaan. Valintoja kukin saa tehdä elämässään, mutta se Tunnan valinnasta syntyi mulle se valtava hyöty, että kun se tuli takas sieltä ja kertoi hurjia juttuja, matkalta se innosti mutkin mukaan ja niinpä sitten jokunen vuosi myöhemmin me oltiin pitkillä Aasian reissuilla. Ja ilman tätä tapaamista täällä ressussa ei olisi koskaan syntynyt tätä mainittua Madventures-ohjelmaa, mä en seisoisi tietenkään myöskään tässä. Me oltaisiin voitu 10 vuotta elättää itseämme reissaamalla ja kertomalla maailmasta tarinoita ja meidän mielestä merkityksellisiä tarinoita ihmisille. Tämä kaikki alkoi täällä ressussa. Itse asiassa tässä salissa on ollut, tätä en ole koskaan kertonutkaan varmaan kenellekään, mutta tässä salissa on ollut meidän ensimmäinen yhteinen tuotanto. Se oli nimittäin Nahkiaiset. Ja jostain syystä valikoiduimme siihen porukkaan, joka niitä Nahkiaisia ryhtyi suunnittelemaan. Mä en niistä hirveän paljon mitä yksityiskohtia muista muuta kuin sen, että niiden valmistelu kesti pitkään ja dramaturgiaa hiottiin huolella. Ketään ei toivoakseni ainakaan kiusattu, enemmänkin kai semmoinen yleinen anarkia ja kaos oli sen tavoitteena, sekä röhönaurut, ja niitä kyllä muistaakseni ainakin saatiin. Kyllä, me siis tavattiin täällä vuonna 1991. Mä tulin itse tänne. Miksi mä tulin tänne ressuun? Tärkein syy siihen oli vapaus, ehdottomasti vapaus. Tää oli silloin Märskyn ohella ainut luokaton lukio tällä alueella, ehkä koko Suomessa. Ja Märskyyn, kuten kuvasta näkyy, mulla ei ollut mitään asiaa. Joten päädyin sitten tänne.
Tulin vuoden myöhässä, koska en ymmärtänyt ihan alkuun, että miksi olisin lähtenyt mukavasta lähiöyläaste kokeilun jälkeen. Siinä oli yhteydessä myös lukio tuolla Helsingin Tapanilassa. Mä ajattelin, että en mä jaksa lähteä ramppaa tänne ytimeen ja siksi toisekseen, miksi mä nyt semmoiseen snobikouluun muutenkaan lähtisin. Ja vuoden jälkeen, kun mä olin samaan aikaan, mä olin paitsi koululainen, niin mä olin myös työmies. Mä olin myyjä Helsingin osuuskaupassa. Se oli raskaanta työtä, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja se on oikeasti hyvin raskasta. Mä olin myös ahtaajana 10 vuotta satamassa ja voin vakuuttaa, että ahtaaminen on lastenleikkiä verrattuna siihen, kun ihmisiä paimentaa raskaan työviikon jälkeen automarketissa. Mutta niin, siis katsoin silloin, että tein enemmän työtunteja siellä töissä kuin koulutunteja täällä. Tajusin hyvin pian, että se yhdistelmä ei toimi, että ollaan perinteisessä lukiossa aikataulut. Mun piti rikkoa niitä aikataulua jatkuvasti ja tämä johti sitten konfliktiin, joka piti ratkaista sillä, että siirryin tänne, missä oli vapaa valintainen. Saisi siis itse tehdä, miten halusi. Tentinkin hyvin paljon näitä kursseja, jotta pääsisin töihin Prismaan, koska olin nuori ja tarvitsin rahaa. No, vapaus johti tietysti myös vastuuseen ja se, mitä mä tämän Ressus itse sain, paitsi että hyviä ystäviä eri puolilta pääkaupunkiseutuja, jopa Uuttamaata, täällä on hyvin paljon myös landeja, niin kuin nytkin varmaan on. Ja se on hienoa, landet oppivat tuntemaan Helsingin keskustaa ja saavat hyvää opetusta siitä, missä mikäkin paikka sijaitsee. Mutta ehdottomasti siinä vastuussa oli myös semmoinen pieni negatiivinenkin tai depressiivinen pohjavire, nimittäin se, että alkoi itse ymmärtää, että hommat ei aina sujukaan ihan niin kuin oli tottunut niiden sujuvan. Ei tarvitse tehdä juurikaan mitään sen eteen, että pärjää koulussa. Yhtäkkiä ympärillä on 400-500 oppilasta, jotka jokainen on jollain tavalla jossain sua parempi. Oli loistavaa nähdä se, että pudota pikkusen sieltä jalustalta, johon oli ehkä siellä koti lähiöyläasteella tottunut pärjäämään helposti. Et hetkinen, että maailmassa pitää tehdä duuni, jos meinaa pärjätä. Toinen oli se, että myöhemmin koulun jälkeen, kun oli päästy tästä salista, lähdin itse vuonna 1993 ylioppilaana tosiaan suoraan sinne armeijaan. Lähdin viidelaudaturin ylioppilaana lapa pystyssä, niin kuin voitte kuvitella. Muutama vuotta myöhemmin kävelin tuossa, sahasin noita samoja katuja ja mietiskeli, että taas pitäisi mennä aamulla ahtaamaan laivoja. Vastaan tulee vanhoja opiskelukoulutovereita täältä. Joku on lääkiksessä ja joku on oikiksessa ja kuka opiskelee tähtitiedettä ja kuka on tuotantotaloutta ja kaikki pärjäsi. Itse tuntui, että ei ole löytänyt mitään. Että oliko niin, että minusta olikin vain suun soittajaksi ja nähtävästi vain näiden rekkojen raahaajiksi tänne laivaan. Ja siihen mä olenkin halunnut sanoa kaikille niille, jotka nykyisin opiskelee, että älkää murehtiko, kyllä se oma väylä löytyy. Mä jouduin käydä 3 korkeakoulua läpi kadettikoulua myöten, ennen kuin löysin oman elämänurani. Ja siinä välissä tietysti ehti jo muutaman kerran miettiä, että tuleeko tästä mitään. Kyllä tulee. Ja itse asiassa itsellenihan kaikki tämä on aikoinaan ollut vain pelkkää hyötyä tähän nykyiseen työhön, jossa on tärkeää tuntea erilaisia maailmoita ja mahdollisimman paljon erilaisia ihmisiä. Erilaisuus oli silloin 90-luvun alun Suomessa ei lainkaan niin suvaittua kuin nyt. Tämä on hieno muutos yli 20 vuoden aikana. Silloin Suomi ei tietenkään ollut Euroopan unionin jäsen. Kannatus, mä muistan, oli meidän opiskelijoiden kesken varsin suurta, joskin kyllä myös skeptisyys. Mutta kansainvälisyyttä ja avoimuutta peräänkuulutettiin vahvasti ja sitä me ollaan kyllä myös saatu. Silloin Suomi oli myös vahvasti laman kourissa. Silloin lama oli syvimmillään 91-93. Ja se näkyi kyllä myös meissä oppilaissa. Ja nyt en tiedä, näkyykö se tänä päivänä, tämä käynnissä oleva lama, samalla tavoin niin monessa oppilaassa. Jos ei näy, niin mä en tiedä, mitä se kertoo meidän yhteiskunnasta. Mutta silloin se näkyi, siitä huolimatta, että tämä oli niin sanottu eliittikoulu. Niin, silloin oltiin kyllä todella vanhakantaisessa maailmassa. Neuvostoliitto oli juuri kaatunut. Ensimmäiset venäläiset turistit nähtiin, tai ei ensimmäiset, mutta laajamittaiset joukot. Tuossa Annankadun Sestossa, missä käytiin ostamassa karkkia, joskus myös olutta, niin huomasi tämän Suomen avautumisen sillä tavoin, että siinä ilmestyi
kyltti, että tässä kaupassa on kameravalvonta pelkästään venäjäksi. Mä en osannut sitä kuitenkaan lukea. Eräs kielitaitoinen koulutoveri se mulle käänsi. Ja tässä on toinen teille, etenkin teille, jotka vielä opiskelette tai olette täällä oppilaina, niin mitä mä oon kelannut monta kertaa, mitä virheitä mä tein. Totta kai tein hirvittävästi virheitä, mutta yksi iso virhe oli se, että mä en opiskellut kieliä riittävästi. Mä tietysti oon pärjännyt maailmalla ihan riittävän hyvin, mutta paljon paremmin olisin pärjännyt, jos olisin ja etenkin nyt pitäisi tehdä. Mitä pitäisi tehdä? Opiskella ei-eurooppalaisia kieliä, Kiinaa, hindiä, arabiaa, venäjää ja niin edelleen. Tämän hyödyn jätin käyttämättä. Jätin käyttämättä myös kansainvälistymisen hyödyn, siitä huolimatta, että se silloin oli juuri alkanut täällä Suomessa semmoinenkin perinne. Nyt, jos vain mahdollista, käyttäisi hyväkseni mahdollisuudet käydä vaihto-oppilaana, vaihto-opiskelijana ulkomailla. Loistava keino saada sellaista kokemusta, mitä ei koskaan saa koulun penkillä. Tähän kokemusten hankkimiseen vielä palatakseni. Toki oli mahtavaa verkostoitua, tulla ystäviksi hyvien tyyppien, tai välillä ei ehkä välttämättä niin hyvien tyyppien, mutta taitavien ihmisten, luovien, kiinnostavien huippujen ympärillä. Oli mielenkiintoista olla. Mutta joskus myös sitä haikaili nähdä sellaista elämää, joka ei kuulu tällaiseen niin sanotusti eliittikouluun. Sitä oikeaa elämää, mitä oli tuolla muualla. Ja onneksi ainakin silloin meissä oppilaissa oli vahvasti myös se henki, että elämä on myös tämän koulun ulkopuolella ja että elämää on myös näiden piirien ulkopuolella. Nämä samat syyt sai mut ja Tunna Milonoffin, joka lähettää tietysti teille kaikille paljon terveisiä, lähtemään maailmalle ja tutkimaan sitä. Eliitti voi olla tietysti vähän jo liikaa korostaa tämän koulun eliittimainetta, mutta sitähän se on totta, semmoinen maine on. Mun mielestä ei ole mitään vastenmielisempää kuin eliitti, joka kieriskelee omassa erinomaisuudessaan, eikä tunne muita maailmoja kuin oman maailmansa. Maailman historiassa sellaiset eliitit ovat myös useimmiten joutuneet tuhoon. Sen takia kannustan voimakkaasti kaikkia teitä, jotka täällä vielä opiskelette, ottamaan kaiken hyödyn irti siitä, että te olette niin sanotusti parhaiden joukossa, mutta muistamaan myös sen, että se ei merkitse kaikkea ja ihmisarvoa ei mitata sillä, onko hän ressulainen, norssilainen, jopa norssilaiset ovat ihmisiä. Kiitoksia. Ai niin, mä unohdin sanoa yhden jutun. Tämä meni vähän samalla tavalla kuin kouluaikoinakin, että vitsillä sisään ja lonkalta loput. Mutta tämän piti olla vähän niin kuin interaktiivinen puhe. Tämä menikin monologiksi, sori. Mä oon 40 ja mä alan mennä jo vähän liian vahvasti kohti sitä oman äänen rakastamista. Mutta mä ihan aidosti toivon, että teillä voisi olla jotain kysyttävää. Ja koska te olette fiksuja ihmisiä, te ymmärrätte itse parhaiten sen, mitä tässä tilaisuudessa kannattaa kysyä paremmin kuin minä. Suomalaiset on myös hyvin jännittyneitä. Jonkun pitää murtaa jää esittää ensimmäinen kysymys. Meillä on muutama kysymyksen aikaa. Ehkä jollain, mihin mä en vastannut äsken? Ei tämä nyt puhe voinut kovin hyvä olla. Sieltä lähti. Tämä on just tämä. Olen entinen lehtimies. Ja mua nauratti aina lehtimiehenä se, että ei tarvi, mä voin toistaa sen mikin, mä oon toimittaja. Mä oon entinen lehtimies ja mua nauratti aina, kun mä menin tiedotustilaisuuksiin, kun suomalaiset toimittajat ei niinku uskaltanut kysyä mitään. Se on vähän niin kuin niiden duuni. Mutta ei se mitään. Jes, sieltä ole hyvä. Kuuluiko taakse? Nyökytellään niin. Siis erittäin hyvä kysymys. Olen neuvonut ottamaan iisisti toisaalta. Tuntuu hyvin tutulta, toi on paljon mielenkiintokohteita ja aikataulut tiukkoja. Miten voisi järjestää itselleen ikään kuin luppuaikaa? Tai sitä tärkeää aikaa, jolla nähdään muutakin elämää. Se on vaan tehtävä. Se pitää tehdä päätös. Mulla se tapahtui Humalassa.
milloin ihmisellä estot ovat alhaisimmillaan. Tunna soitti siis mulle ja ihan siis kirjaimellisesti, mä olin siinä vaiheessa opiskin Tampereen yliopistossa ja Tunna soitti mulle ja sanoi, että nyt olisi erittäin halpoja lentoja Moskovan kautta Aeroflotilla Bangkokiin, että eiköhän oteta. Ja mä sanoin, että ilman muuta. Ja puhelin osake meni kaniin sitten seuraavana aamuna ja sitten lähdettiinkin kahden viikon päästä, oltiin jo Bangkokissa. Joskus pitää tehdä nopeita ratkaisuja, mutta että noin yleisesti ottaen niin sanoisin, että ei se helppoa ja mullakin kyllä yöunet jäivät vähin myös lukioaikoina. Että eikä ole ihme, että tässä on yrittäjäksi ruvettu. Nähtävästi mikään sellainen säännöllinen ei onnistu, mutta kannustan tekemään kaikkea. Siitä huolimatta, että tuntuu, että aika ei riitä. Kyllä se tylsistymisen voittaa. Kiitos, hyvä kysymys. Vieläkö jollain on kysyttävää? Siitä. Niin, jos pitäisi valita joku sellainen piirre, mikä edustaa ressulaisuutta mun aikana, tai niin, että minkä toivoisin myös nykyisin säilyvän tai jatkuvan. Ehdottomasti sellaisia on monta. Mä mietin, mikä niistä olisi tärkein. Omistautuminen. Into. Intohimo. Sitä näki täällä tosi paljon. Vaikka ne olisi ollut sellaisia asioita, mitkä ei kiinnostanut mua yhtään, siis pätkän vertaa. Niin oli vaikuttavaa kuunnella, kun lukiopojat keskustelee vaikka kaaosteoriasta, tuntematta sitä asiaa lainkaan. Tai se oli mun mielestä hirveän mielenkiintoista seurattavaa. Ja se intohimo, mä luulen, että se onkin johtanut niin monta ihmistä ensin tänne ja sitten myöhemmin monille merkittäville paikoille suomalaisessa yhteiskunnassa, niin kuin tästäkin hienosta kavalkaadista näemme, joitakuita heistä olen saanut myös haastatella toimittajana. Vieläkö tulee mieleen kysymyksiä sieltä takaa? Tuotannosta, jota mä oon tehnyt, mistä mä tykkään eniten, minkä takia? No, viimeinen on aina tärkein, koska ihmisen työmuisti on rajallinen ja sitä mielellään pyyhkii pois kaiken sen, mitä on sitä ennen tehnyt, jotta saa ikään kuin tyhjän taulun työn alle. Mutta sitten toisaalta kyllä ensimmäinen, se kun 26-vuotiaasta, valtiinko me 25, poikaa vailla minkäänlaista muodollista pätevyyttä tehdä TV-ohjelmaa, vailla penniäkään rahaa, yhtään euroakaan ei kummallakaan ollut pistää investoida siihen toimintaan. Kaikki tehtiin hirvittävällä riskillä ja lähdettiin 850. päivässä kiertämään ympäri maailmaa. Sillä tavalla tehtiin kaikki itse kuvauksesta, maskeerauksen, äänittämisestä, valaisuun. Ja se, että se onnistui, se matka, ja me tultiin ehjinä takaisin ja samalla saatiin tehtyä ohjelma, joka sitten me on päätynyt lähes 200 maahan ja tuonut miljoona, ei nyt hirveästi rahaa, mutta kuitenkin miljoonan tänne Suomeen työllistävän vaikutuksen, niin mielestäni se on ihan kiva saavutus. Ja se oli se, mikä, se on ehkä kyllä kuitenkin se rakkain. Kiitos, loistavia kysymyksiä. Vielä on joku, joka haluaa, ehkä vielä yksi otetaan. Kiitos. Erittäin hyvä. Joo, tämä on siis, tässä varmasti on tapahtunut merkittävä muutos. Tämä minun olisi pitänyt ottaa huomioon. Olenhan perehtynyt myös Ressun historiaa jonkun verran, mutta ja meillä oli jopa muuten Ressun historiaa käsittelevä kurssi, mikä oli erittäin hienoa. Siellä kävi entisiä ressulaisia kertomassa omista töistä, ja se oli itse asiassa varmaan merkittävin oppi, jos pitäisi yksi valita tärkein kurssi, niin se oli se. Siellä kävi siis monenlaisia ihmisiä mainostoimittajista toimittajiin, oli isojen firmojen, vientiyritysten johtohenkilöitä, monenlaisia tyyppejä. Ja tietysti meille kaikista tärkein, meille koulupojille, silloin oli Kata Kärkkäinen. Hän oli siis Suomen ensimmäinen Playboy-malli. Olimme kaikki eturivissä sillä tunnilla. Mutta erittäin mielenkiintoinen kurssi, tunti myös häneltä, jossa hän kertoi hieman median toiminnasta ja siitä, miten raadollista se on siellä taustalla. Joka tapauksessa, niin mitä tähän kysymykseen tulee, minusta nostaa ottaa tämä huomioon. Tämä muutos on tapahtunut ehkä 80-luvulla, vasta siis sen jälkeen, kun on tullut tämä sekakoulusysteemi. Helsingissä kaikkein vaikein lukio, mun ymmärtääkseni, jos pistetään pitkä maratontaulukko, että mihin on vaikein päästä, on kyllä Ressu. Ja se vaatii siis
erittäin hyvää koulutodistusta, ja tästä syystä tämä sana eliitti on ehkä tähän hiipinyt tähän keskusteluun, mutta me kaikki myös tiedetään toki nämä tilastot valtiossa Suomessa tälläkin hetkellä, että tämä ei välttämättä korreloi hirveästi sitten kuitenkaan, että myös muualtakin Suomesta tulee erinomaisia oppilaita, erinomaisia ylioppilaita. En halua sitä sen enempää korostaa, ja muistetaan tänään, me voidaan silti nauttia keskenään, me ei tarvitse kantaa mitään syyllisyyttä tästä, mutta ei ruveta liikaa keulimaan kaikki niin. Kiitos vielä kerran. Riku, vaikka te, joka eliittikoulu, niin Suomen kansa odottaa. Yleisradio tekee suoraa lähetystä meiltä. Rikun pitää mennä tonne nyt. Kohta se tulee takaisin. Joo, mä muistan, kun mä tulin Ressuun, se oli tasan tarkkaan sama kriteeri. Tämä oli halvin koulu, mihin pääsi. 100 markkaa vuosi, se oli se hinta. Meillä ei ole nyt mahdollisuutta jatkaa sitä Rikun kanssa keskustelua pidempään valitettavasti, koska Suomen kansa haluaa kuulla Rikun viisauksia tällä hetkellä. Hän on käytettävissä tosi just tämän jälkeen. Ja meillä on myöskin sitä, näitä prenikoita ja tämmöisiä ehditty antaa tässä, mutta meillä tulee kohta musiikkiesitys. Mutta yksi tämmöinen ihan käytännön asia, mikä mä halusin sanoa tässä lopuksi, ennen kuin lähdetään pois täältä, tai itse asiassa lähdetään pois seuraavassa järjestyksessä. Ensimmäiseksi eturiviltä vuoden ressut sen takia, että meillä on ajatukset, että me kuvattaisiin heidät tuossa ulkopuolella. Nyt se on harvoin, kun on 12 vuoden ressua yhtä aikaa tässä koulussa. On todella hieno juttu. Me on kiitollisia siitä, että olet tullut tänne kaikki. Ja haluttaisiin yhteiskuva heistä, niin se menee helpointa niin, että he siirtyvät ensiksi tuohon. Me vähän aikaa odotellaan, koska se olisi vielä, mä en tiedä uskaltanut sanoa eliittikoulussa, täällä on vain kuohuviini, niin täällä ei ole champagnea, okei? Ja sitten sen jälkeen niin muut seuraa perässä. Kun se tulee se tukos siihen, heti siihen oven ulkopuolelle, niin yritetään päästä nämä vuodenressut sinne etukäteen sinne. Jos tämä sopisi kaikille, niin mennään tässä järjestyksessä ja tavataan kohta siellä, mutta sitä ennen meillä on musiikkiesitys vielä. Kiitoksia. You look so wonderful in your dress. I love your hair like that. The way it falls on the side of your neck, down your shoulders and back. We are surrounded by all of these lies and people who talk too much. You got the kind of look in your eyes, as if no one knows anything but us. Should this be the last thing I see? I want you to know it's enough for me. 'Cause all that you are is all that I'll ever need. So in love, so in love. So in love, so in love. You look so beautiful in this light, your silhouette over me. The way it brings out the blue in your eyes is a tenery sea. And all of the voices surrounding us here, they just fade out when you take a breath. Just say the word and they will
disappeared into the wilderness. Should this be the last thing I see? I want you to know it's enough for me. 'Cause all that you are is all that I'll ever need. So in love, so in love, so in love, so in love. Your head like that. I need a moment, I knew.